Marko Pallo TV:ltä moi. Täällä Kastrenissa pelattiin hetki sitten kakkosen C-lohkokamppailu. IS Herkules vastaa Ropsin kakkosjoukkue. Ja ottelu päättyi erittäin värikkäiden vaiheiden jälkeen 2-2 tasapein ja sitä myötä pistejakoon. Ja minulla on haasteltavana IS Herkuleksen päävalmentaja Mikko Isokangas. Tervetuloa. Kiitos. No, puhuit tuossa otteluennakossa jo useampaan kertaan siitä, että tilanteiden vaihdot ja nimenomaan tuo pelin rytmittäminen, että siinä täytyy olla erityisen tarkkana. Kuinka se toimi tänään? No, vaihtelevasti pelissä oli aika monenlaisia vaiheita. Hyvinä hetkillä toimi ihan niin kuin pitääkin, mutta liian iso osa pelistä, niin reagoitiin vähän hitaasti. Peli lähti vähän hitaasti käyntiin ensimmäisen jakson loppupuoli oli sitten jo parempaa ja siinä pelaajat pääsi niin kuin peliin sisään. Mutta joo, vähän jäi vielä parannetta. Kyllä. Tosiaan Karam Hadu oli tänään sairastumisen takia vuoksi sivussa kokoonpanosta ja siihen tuli sen takia luonnollinen muutos, niin kuinka hyvin Valtteri Kovalainen sai tänään sitä tukea siihen omaan pallolliseen tekemisensä muulta keskikentältä? No tietenkin, kun oli vähän uusi pelaaja ensimmäistä kertaa tälle kaudelle siinä ja itse asiassa toinenkin, meillä oli hyökkäjä eka kertaa avauksessa. Vastustaja pelasi vähän erilainen kuin miten aiemmat vastustajat on pelannut tai avasivat peliä ja niin siinä oli tiettyjä haasteita. Ensimmäisen jakson loppupuolelle selkeästi parani, mutta ihan niin kuin sata pinnasta roolien jakoa siinä ei löytynyt läpi peli. Ja sen myötä sitten, kun oltiin pikkusen myöhässä, reagoittiin ja pikkusen tavallaan ei tullut niin kuin automaationa ne prässihetket ja muodon liikkuminen, niin sitten kävi niin, että vastustaja sai meitä vähän jalkoja tokaan jaksolla juostua alta pois. Kyllä, eli riviveistä voisi lukea, että olet tänään täysin tyytyväinen keskialueen pelikuriin. No, jäi parannettavaa, kyllä. Selvä. No, tuossa Ropsan puolusti käytännössä 7 miehellä tuon keskustan, niin kuinka vaikea sitä oli murtaa? No joo, hyvinhän he hoitivat oman tonttinsa. Toki kyllähän sieltä sitten meille ne omat paikkamme, varsinkin laitojen kautta, muodostui. Että silloin yleensä, kun keskusta on tukossa, niin sitä tilaa aina jostakin löytyy. Ja se kuitenkin muutaman kerran päästiin sitten. Kyllä, Samihan loi tänään hyvää uhkan tuolla laidalla. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä. No, avausjakso oli kuitenkin suht kompaktia peliä teiltä ja siinä Rops ei kuitenkaan päässyt semmoisiin täysin avoimiin paikkoihin. Niin mitä tuossa toisella jaksolla sitten tapahtui tauon jälkeen? No varmaan just niin. Totta kai Ropsikin oli tappiolla ja niillä oli mahdollisuus vähän lisätä energiaa siihen pallolliseen peliin ja hyökkäyspelaamiseen. Mutta täytyy tuossa vielä käydä tarkemmin läpi, että mikä sitten on semmoinen iso juttu, mikä sitä puuttuu. Mutta niin kuin sanottu, että se jotenkin näytti siltä, että me vähän niin kuin ei reagoitu tilanteisiin niin kuin yhtä aikaa. Me tehtiin pikkusen omia juttuja ja sitten se heti näkyy tuommoista hyvää joukkuetta vastaan, niin se ei näytä sitten niin ehyeltä. Kyllä. No, millaisella ajatuksella tästä kohti kauden ensimmäistä paikallispeliä? No joo, mielenkiintoinen matsi tulossa. Että tämä pitää ensin käydä läpi ja ei tässä tosiaan mitään. Tämähän oli, me saatiin kuitenkin piste tästä matkaa. Ja Propsi on hyvä joukkue, tulee varmaan taistelemaan puolen välin paremman sijoituksista. Eli ei tässä sinänsä mitään ole, mutta tosi mielenkiintoinen ja tasainen peli varmasti tulossa. Ja tästä vähän viikko reenataan hyvin ja löydetään taas seuraavaa askelta pelaajien roolituksiin, niin hyvää tulee. Selvä, ei mitään. Kiitoksia Mikko tästä ja palaamme asiaan ensi viikolla. Kiitos.